Seuraavaksi esitetään helppo tapa, miten iäkäs henkilö voidaan kevyellä avustuksella saada takana olevaan tuoliin. Tässä hyödynnetään tietosanakirjojen voimaa. Viepä kädet sinne toiselle puolelle, nojaa molempiin käsiin. Ja sitten paino tälle puolelle. Tuo kädet tälle puolelle. Noin. Ja sama uudestaan. Ja pääsetkö keikauttamaan tälle puolelle. Ja vielä. Ja vielä laitetaan yhdet sanakirjat. Noin. Seuraavaksi onnistuuko jalkojen koukistaminen? Ja toinen. Hyvä. Sitten onnistuuko käsien vienti tänne näin? Ja vielä pystytkö tuomaan kantapäitä lähemmäksi painojaloille? Ja onnistus käsien varaan. Ja miltäs tuntuu? Ihan hyvältä.